Tervetuloa mukaan ihmiskeskeisen vaikuttavuuslaskennan oppimisverkostoon 3.2.2025 ja aiheena tänään on nuoren aikuisen talousosaaminen. Mä kääntelen tässä alkuun muutaman kalvon ja Tomi, sä voisit esitellä hieman tästä prosessista yleistä. Joo, tänään keskitytään erityisesti siihen, että avataan vähän millaisia käännekohtia tunnistettiin nuoren talousosaamiseen liittyen. Ja toinen keskeinen teema on se, että miten me saataisiin koko ekosysteemi muuttamaan toimintaa. Ja kolmantena, mitä tänään käydään, niin ylipäätään oivalluksia, mitä tässä vaikuttavuuslaskennan aikana nousi esiin. Ja me ollaan aikaisemmissa oppimispiireissä avattu eri teemoja myös, ja tänään tähän vaikuttavuuslaskentaan liittyen niin erityisesti avataan myös sitä, että miten syitä ja seurauksia näitä ketjuja analysoidaan. Siihen pysähdytään tänään vähän tarkemmin. Ja toinen asia, mihin pysähdytään tänään tämän vaikuttavuusmenetelmän osalta, niin toimenpiteiden kohdistamiseen ja siihen, että miten niiden vaikuttavuutta seurataan. Et Pekka avaa tuossa vähän tarkemmalla tasolla tänään erityisesti näihin liittyviä osa-alueita. Ja ihmiskeskeinen vaikuttavuuslaskenta, lyhyesti, mitä sillä tarkoitetaan, niin kun me puhutaan ihmiskeskeisestä vaikuttavuuslaskennasta, niin puhutaan ennen kaikkea kokonaisarvioinnista elämäntapahtumaan, tässä tapauksessa nuorten talousosaamiseen liittyvistä vaikutuksista hyvinvointiin ja kustannuksiin molempiin. Kun normaalisti me tarkastellaan vaikutuksia jonkun yhden tietyn kohdan kautta ja keskitytään siihen sen seurauksiin ja syihin ja vaikutuksiin. Ihmiskeskeisessä vaikuttavuuslaskennuksessa on tarkoituksena se, että saadaan kokonaisarvio siitä elämäntapahtumasta. Ja keskeistä siinä on, että ymmärretään vähän syvemmin eri asioiden syy-seuraussuhteita ja vaikutusketjuja. Ja tänään kun mennään noihin ilmiökarttoihin, niin avataan vähän tätä menetelmää myös siltä osin tarkemmin. Ja me ollaan tähän mennessä vähän syvemmin paneuduttu muutamaan elämäntapahtumaan. Ensimmäisenä oli aikuisen vakava sairastuminen ja sitä tehtiin Tampereella. Ja sen jälkeen me tehtiin työperäiseen maahanmuuttajan kotoutumiseen liittyvä vaikuttavuuslaskenta ja toisen asteen opiskelijan hyvinvointiin liittyvä vaikuttavuuslaskenta. Ja näistä kaikista kolmesta ensimmäisestä on myös olemassa raportit, johon tässä materiaalissa on myös linkki. Että sieltä voi käydä vähän tarkemmin katsoa, että miten näiden elämäntapahtumien vaikuttavuutta tarkasteltiin. Ja tänään tosiaan keskitytään nuoren aikuisen talousosaamisen vaikuttavuuteen. Ja näistä neljästä on tosiaan tehty ilmiöt ja kartoitukset. Näiden 4 vaikuttavuuslaskennan lisäksi me ollaan myös kansainvälisen opiskelijan siirtymiseen työelämään Oulussa. Sitä on hahmoteltu, siitä vaikuttavuutta laskettu. Se on vielä kesken työn alla. Ja tässä pari viikkoa sitten lähti kunnolla käyntiin myös koululaisen segregaatioon liittyvä vaikuttavuuslaskenta, missä aika kattavasti lasketaan myös sinne aina lukuihin asti. Ja näiden lisäksi nyt työn alla myös pohditaan liikenteen vaikutuksiin yhteiskuntaan ja ympäristöön liittyvää vaikutuslaskentaa. Että se on semmoinen, mitä suunnitellaan, että siellä ehkä tehtäisiin seuraava vaikuttavuuslaskenta. Kiitos Tomi. Mä voisin jatkaa tästä näin ja kysyä ennen kuin lähden tähän avaamaan tätä keissiä, niin Mette ja Sanna, jos viitsitte laittaa hetkeksi video päälle ja teille kysymys ennen kuin lähdetään tähän pureutumaan, minkä takia, miksi päätitte lähteä tutkimaan talousosaamisen vaikuttavuutta ja tässä vielä tarkemmin nuoren aikuisen talousosaamisen, niin joku ajatus tässä ehkä kuulijoille ennen kaikkea, ketkä ei ole ollut tässä prosessissa mukana tai muuta, niin miten me päädyimme siihen pisteeseen, että hei, että lähdetään tutkimaan, että millaisia vaikutuksia ja vaikuttavuutta tuohon nuoren aikuisen talousosaamiseen liittyy. Jos Sanna aloittaa ihan tämmöisellä niin kuin taustatiedolla, että kun me edistetään talousosaamisen strategiaa
niin ainakin mä mietin siinä kohtaa, että kun meillä on tarkoitus tehdä hyvin vahvaa yhteistyötä sidosryhmien kanssa, että mikä sellainen asia olisi, mitä nimenomaan tässä strategiatyössä me voitaisiin edistää ja mistä olisi hyötyä koko meidän verkostolle. Ja siinä kohtaa myöskin sit tiedettiin, että erilaiset rahoitukset, muun muassa STEA-rahoitus nyt sitten on pienenemässä. Ja toki siinä kohtaa sitten tuli mietittyä se, että miten niitä meidän talousosaamisen työn vaikutuksia voitaisiin laajentaa sinne vaikuttavuuden puolelle. Et ihan tämmöisestä kaikkia yhdistävästä asiasta, niin ainakin mulle tämä idea lähti kypsymään. Mites Mette? Juuri näin. Tälle kansalliselle strategialle erittäin tärkeä avaus ja nimenomaan painottaa tätä yhteistyötä, mitä meidän laaja toimijaverkosto tekee. Se, miksi sitten tätä nuorten aikuisten talousosaamista lähdettiin tarkastelemaan, meillä oli muutamia vaihtoehtoja siinä, mitä punnittiin siinä työn alussa ja mietittiin näitä elämän käännekohtia ja sitten tämä nuorten aikuisten taloudellinen itsenäistyminen ja elämänvaihe oli sellainen kriittinen elämänvaihe, joka vaatii uudenlaista talousosaamista ja tutkitusti on sellainen käännekohta elämässä ylipäätään, joka vaatii osaamisen päivittämistä. Ja monet meidän toimijat tekee tämän kohderyhmän kanssa paljon työtä talousosaamisen edistämisessä ja tavallaan sen työn esiin nostaminen niin ne oli myös olennaista. Hei, kiitos tosi paljon. Voitte laittaa hetkeksi video pois. Mä käyn läpi tämän prosessin ja ennen kaikkea ne ilmiöt ja sieltä nostelen erinäköisiä asioita, että mitä nousi. Ensiksi talousosaaminen, niin talousosaaminen on määritelty näin, että se on yhdistelmä tietämystä, taitoa, asennetta ja käyttäytymistä, joka on tarkoituksenmukaista kotitalouksien taloudelliselle päätöksenteolle ja taloudelliselle hyvinvoinnille. Ja näihin tietämyksiin, taitoihin, asenteihin ja käyttäytymiseen, niin tullaan ihan piakkoin palaamaan siellä ilmiökartassa, niin näette, miten ne siellä näkyvät. Ja tässä on nyt nostettu se porukka, ketä oli työpajoissa ja työpajojen välissä Mirossa työskenteli näiden ilmiöiden parissa ja toimenpiteitä listasivat ja tunnistivat, mihin liittyvät. Niin kiitos tässäkin vaiheessa kaikille. Oli tosi aktiivinen ja dialogiin heittäytyvä ryhmä, että itse koin, että olipa helppo tehdä tätä prosessia teidän kanssa. Hienosti toimi, eli tehtiin taustatyötä koko ajan, valmisteltiin niitä työpajoja ja CG:n kanssa erityisesti niin tutkimuksia ja perusteluita, mitä saatiin muuta työryhmältä, niin sitten käytiin läpi. 4 vaihetta. Tämmöinen on toistunut meillä näissä esityksissä ja tämmöisen vaiheistuksen mukaan me näihin vaikuttavuuslaskentoihin mennään. Ja nyt se, mitä tässä käydään läpi, niin meillä oli siinä rajauksena, että mennään tuo 1- ja 2-vaihe perusteellisemmin ja sitten pikkusen 3. vaihetta. Eli 1- ja 2-vaiheessa niin tunnistetaan ne ilmiöt, mikä tässä tapauksessa liittyy siihen nuoren aikuisen talousosaamiseen. 2-vaiheessa sitten pureudutaan jokin käännekohtiin tarkemmin ja sitten 3. vaiheessa niin listataan niihin käännekohtiin liittyen toimenpiteitä. Ja tässä me päästiin liikkeelle kyllä ja suunnitelma oli, että mennään ikään kuin 2,5 askelta. Mutta sitten kun 3. askel on tehty pidemmälle, niin sitten se lukujen laskenta ja mittaaminen niin on se 4. vaihe. Eli ilmiökartta. Niin tässä näette nyt sen kokonaisuuden näistä ilmiöistä ja lyhyt lukuohje tähän karttaan. Tätä siis luetaan niin, että täällä on tämä Stiglitzin hyvinvoinnin viitekehys, minkä tehtävänä on muistuttaa meitä, että mitä hyvinvoinnin osa-alueita me ollaan jo tarkasteltu ja mitä ehkä puuttuu. Eli noin 8 osa-aluetta, mitkä lukee tuolla ulkona. Siellä on muun muassa terveys. Ja ajatus on siis se, että muistetaan katsoa kokonaisvaltaisesti näitä ilmiöitä. Sitten nuo pallot, eriväriset pallot, niin ne on askelia.
ja askelista muodostuu niitä syy-seuraussuhteita, eli viivojen kautta ne askeleet kytkeytyy toisiinsa. Ja siellä eri värit tarkoittaa, liikennevalovärit tarkoittaa vihreä semmoisia myönteisiä asioita ja punainen ei myönteisiä ja keltainen jotakin siltä väliltä. Ja sitten siellä on turkooseja pallukoita, niin ne on semmoisia ulkoisia tekijöitä. No sitten ruvetaan purkaa tätä karttaa vähän tarkemmin. Eli työpajoissakin me aina otetaan näkyjä. Toi koko kartta on liian vaikea purettavaksi kerralla, niin tässäkin prosessissa niin me purettiin niitä vähän palapalalta. Ja nyt mä puran tämän lopputuloksen teille myös palapalalta. Ja lähden liikkeelle täältä talousosaamisen tavoitteesta. Eli siellä oli mainittu jo pari kalvoa sitten tämä kansallisen talousosaamisen strateginen tavoite, että suomalaiset on maailman parasta talousosaajaa vuoteen 2030 mennessä. Niin se löytyy tästä kohdasta karttaa. Ja nyt kun lähdetään lukemaan tätä karttaa, niin tässä yksinkertaisesti sanotaan nämä johtavat nuolet luetaan niin, että tämä on seurausta siitä, että opitaan taloudenhallinnan taitoja. Ja kun meillä tämmöinen talousosaamisen taito on, niin silloin me osataan hakea omaan tarpeeseen sovitettua tietoa ja tarpeen tullen kasvattaa tulojen määrää tai vähentää menoja. Sitten kun me lähdetään tutustumaan, että miten me tähän tavoitteeseen päästään, niin ensiksi ruvetaan purkaa sitä taloudenhallinnan taitoja ja sitä on purettu tässä kohtaa karttaa. Mä tulin tuolta talousosaamisesta, tulin tähän oppimiseen ja nyt mä ensimmäiseksi huomaan, että tässä on kehä, eli me ollaan tulkittu tähän taloustaitoja vahvistava kehä. Ja tämä tarkoittaa suomeksi siis sitä, että ei riitä, että on pelkästään tietoa talouden hallinnasta, mikä tulee täältä. Ei riitä, että kykenee hahmottamaan omia pitkäaikaisia taloudellisia tavoitteita, vaan me tarvitaan itsenäistä harjoittelua taloudenhallinnasta, mikä edelleen vahvistaa oppimista taloudenhallinnan taidoista, mikä edelleen vahvistaa siitä, että me tehdään tietoisia taloudellisia valintoja. Eli tämmöinen kehä me kuvattiin että mitä tämä tarkoittaa itse asiassa tämä taloudenhallinnan taitojen oppiminen. Se ei tapahdu yhden päivän aikana, vaan se on prosessi, mikä tässä tapauksessa, niin kuin tuossa Sanna taisi äsken todeta, että tämä on, Mette totesi, että se on kriittinen vaihe elämässä, että silloin on tärkeää harjoitella näitä taitoja. Ja sitten jos me puretaan tätä karttaa vähän tuonne alaspäin, että miten me näitä kohtia jäsenneltiin, niin täällä paljastuu toinen kehä, eli tämän oppimisen ja taloustaitoja vahvistavan kehän kyljessä on tämmöinen toinen kehä, mikä liittyy taloususkoon. Ja tästä mä haluaisin oikeastaan nostaa sen, että joo, tämä vahvistava kehä, eli tämä liittyy tuohon oppiin, me tarvitaan sitä uskoa, mutta se mitä täällä on taustalla, niin tutkimuksista muistan tässä prosessin aikana oppineeni myös, että just tämä perheen merkitys täällä näkyy. Eli täällä on 2 syytä avattu tuossa nuolella. Että millaiset kokemukset lapsuuden kodissa on ollut, niin sillä on iso vaikutus talousvalintojen merkitykseen ja sosiaaliset verkostot myös. Niin tässä kohtaa on avattu edelleen sitä, että mitä tarvitsee taloustaitojen vahvistumisen rinnalla tapahtuu tai millaiset edellytykset vaikuttaa siihen, että kuinka paljon taloudenhallinnan taitoja itse asiassa opitaan ja on mahdollista oppia. Ja sitten hiukan isompaan kuvaan, eli me ollaan nyt käyty tuosta oikealta toi taloudenhallinnan osaamisen tummanvihreä tavoite ja siihen liittyvä oppiminen
oppimisen kehä ja sitten siihen liittyvä taloususkon tai siihen, että ne talousvalinnan merkitykset, talousvalinnat vaikuttavat omaan elämään, niin sen merkitys. Ja ehkä tästä vähän isommasta kuvasta, mikä liittyy tähän taloustaitojen oppimiseen, niin haluaisin nostaa täältä ylhäältä, että täällä on nyt erilaista talousopetusta, niin niitä on hahmoteltu täältä, että millaista tietoa ja mitkä ovat ne tietolähteet ja miten me niitä haetaan, niin täällä on erilaisia keinoja hahmoteltu siihen. Ja jos tässä kohtaa pysähtyisi nyt ehkä tämän päivän päätavoitteisiin lyhyesti, niin mä nostan muutamia esimerkkejä, että mitä toimintaa ja mitkä toimijat löysivät itsensä ja pystyvät jäsentämään itsensä tälle kartalle. Eli jos mietitään näitä taloustaitoja, niin täällä on yksittäiset toimijat, vaikka esimerkiksi pörssisäätiö, niin vaikuttaa semmoisiin askeliin, kun saa talousopetusta opinnoissaan tai harjoittelee itsenäistä taloudenhallintaa. Ja haluan nostaa, Joonataan on täällä linjoillakin, niin palataan vaikka myöhemmin sun kanssa, mutta haluan nostaa, se oli tosi hieno huomata tuossa syksyn aikana, että miten sä toit esille, että te vaikutatte noihin molempiin paikkoihin, ette vaan anna sitä taloudenhallinnan taitoja, vaan myös keskitytte siihen, että niitä myös harjoitellaan. Eli nyt kun me katsotaan tätä karttaa, niin eri kohtaa karttaa. Ja se, mikä erityisen mielenkiintoista, ja mä luulen, että tämä monia kiinnostaa, kun puhutaan mittaamisesta ja seurannasta, niin oli myös se, että teillä oli jo jonkun asteista mittaamista, että mitä teidän toimenpiteitä ennen ja jälkeen ne taidot on kehittynyt, ja jotakin ajatuksia saitte tästä myös lisää. Niin tässä yksi esimerkki. Ja sitten ehkä toinen mielenkiintoinen esimerkki, minkä haluan nostaa tästä kohtaa, on se, että työpajoissa myös listattiin niitä, että ketkä kaikki antaa talousopetusta, ketkä kaikki vaikuttaa tuohon askeleeseen saa talousopetusta opinnoissaan. Niin siellä on vaikkapa esimerkiksi pankit, Nordealla on semmoinen kuin Tulevaisuuden tähdet, OPH:lla on kouluttaa opettajia, sitten on Opopassia, Nordea ja Opo-tiimin yhteistyössä, taloussankaripelejä, kilpailua, pörssisäätiö nyt Nordea. Eli tästä se viesti on se, että täällä on useita tahoja, jotka vaikuttavat tuohon pisteeseen. Ja se prosessissa saatu oivallus tai huomio, mitä tässä kohtaa tehtiin, niin oli se, että tässä löytyy nyt niitä yhteisen tekemisen paikkoja. Niitä toki tehdäänkin jo, mutta tässä prosessissa löytyy myös niitä lisää. Sitten mä voisin avata, tuo ensimmäinen käännekohta liittyy tuohon talousoppeihin. Ja sitten mä avaan pari muuta vähän tiiviimmin mutta ne käännekohdat, mistä me puhuttiin tuossa syksyn aikana. Ja ensimmäiseksi avaan resilienssin. Ja tämä oli semmoinen kohta, mitä jos mä ensiksi lyhyesti avaan, että miten me se määriteltiin se resilienssi, niin me määriteltiin, että siinä on kysymys semmoisesta kyvystä sopeutua ja selviytyy ja siihen oleellisesti vaikuttaa toi kyky reflektoida, että miten pystyy tarkastella omaa toimintaa ja ajatuksia. Ja mikä tämän resilienssin merkitys tässä harjoituksessa oli, niin jos sen oikein tiivistäisi, niin tämä oli semmoinen kohta kartasta, mikä ei ollut ilmeinen asia, missä toimijaverkosto tekee työtä, mutta kun teimme tätä karttaa eteenpäin ja kun tulimme siihen pisteeseen, että mitkä ovat semmoisia käännekohtia, että mitkä isosti vaikuttaa pitkällä aikajänteellä nuorten aikuisten talousosaamiseen, niin resilienssi nousi siinä vaiheessa esille, että hei, että tarkastellaan myös resilienssiä. Vaikka se ei ole ilmeinen, niin tarkastellaan sitä, millaiset vaikutukset sillä on. Ja tästä en käy näitä kaikkia askelia ja vaikutuksia läpi, mutta samanlaisella lukemisella, mitä äsken
kävin läpi, niin voitte käydä tarkemmin tutustumassa. Mutta päähuomio oli siis se, että tämä on tärkeä kohta ja toimijaverkosto ei tällä hetkellä tee tähän oleellisesti toimia. Sitten 3. käännekohta, ylivelkaantuminen, mikä kuuluu siihen sarjaan, mikä on ilmeinen. Ja ehkä tästä se mielenkiintoinen on, kun tätä lähtee lukemaan, tätä kuvattua ilmiökarttaa, niin ensimmäinen huomio, että tähän on tosi paljon erilaisia syitä, että miten nuori aikuinen voi päätyä ylivelkaantumisen tilaan. Ja siellä sanottakoon myös, että ylivelkaantumisen asteita on paljon, lähtien hyvin pienestä kokemuksesta siihen, että on sitten ulosottokierteessä. Mutta jos tästä lukisi nyt tätä ylivelkaantumista, että miten, niin tuolla vasemmalla on semmoisia äkillisiä tapahtumia, kotitalouden menot kasvaa äkillisesti, esimerkiksi ero, tai sitten velkaantuu muiden takia, eli jos on takaajana, niin siellä on semmoisia asioita. Sitten siellä oikealla on terveyteen liittyviä, eli liittyen oikeastaan tuohon äskeiseen resilienssiinkin, että jos on stressi rahan riittävyydestä, niin semmoiset asiat, taloudelliset riippuvuudet, ostoriippuvuudet, peliriippuvuudet ja sitten vakavat sairastumiset. Ja sitten tuossa alhaalla, niin siinä löytyy sitten maksuhäiriökierre ja edelleen ulosoton kierre. Eli kun me tullaan tähän pisteeseen, niin asiat on jo huonosti, mutta mulle jäi ainakin mieleen tuossa työpajassa se, miten tämä hahmoteltiin. Tämä oli mulle ainakin henkilökohtaisesti mielenkiintoinen, että miten maksuhäiriökierre, että se saadaan kuvattua näin jäntevästi. Eli seuraus siitä ensimmäisen alhaisen asteen ylivelkaantumisesta niin on maksuhäiriökierre. Ja varmaan täältä ne mielenkiintoisimmat kohdat oli, kun kuvasimme sitä, miten häpeä tällaisessa tilanteessa estää sitä avun saamista. Että se oli vaikka yksi semmoinen iso tekijä siinä, että miksi ei apu kulkeudu perille. Ja toinen ihan ilmeinen se myös, että ei ole tietoa. Mutta yhtä kaikki varmaan se tärkeä huomio tässä on se, että vaikka me ollaan jo niin sanotusti huonolla polulla, jos me ollaan maksuhäiriökierteessä, niin meillä on täällä vielä paljon huonompi ja yhteiskunnalle isoja kustannuksia aiheuttava tila. Eli jos me joudutaan sitten vielä syvempiin kierteisiin ja ulosoton kierteeseen, niin riskinä on se, että ihminen menettää kokonaan motivaation työnhakuun ja voimavarat hoitaa talousasioita katoaa. Ja nämä oli semmoisia kohtia, täällä muun muassa Takuusäätiö työskentelee ja moni muu toimija toimii täällä alueella. Ulosottolaitos, diakonossilaitos, pankit tästä ehkä haluaisin yhteenvetona nostaa semmoisen kysymyksen, mikä jäi nyt sitten myös jatkoon laskettavaksi, mikä tämän pohjalta on parempi hahmottaa, on se, että miten paljon talousneuvonnalla itse asiassa pystytään ehkäisemään tulevia kustannuksia. Eli kun me tehdään tämmöisessä pisteessä, missä ollaan niin huonoilla polulla, mutta tehdään talousneuvontaa, niin miten paljon me voidaan ehkäistä tuommoisia ehkä niitä kohtaloita, missä motivaatio, työnhaku ja voimavaroihin hoitaa talousasioita on kadonnut. Mä palaan isoon kuvaan. Tässä mentiin käännekohta kerrallaan. Kuvattiin vähän, että mitä siellä on. Ja Sanna ja Mette, tässä väliin, niin jos saisi teet taas takaisin kuviin ja kysymys teille, että käytiin retki tuossa ilmiökartassa vähän niissä ajatuksissa, mitä siellä matkan varrella tuli. Mitäs teillä, mikä kohta tuolta ilmiökartasta, niin mikä on teille semmoinen joku merkityksellinen tai jäi ehkä syksystä tai jo aiemmasta, mutta minkä kohan haluaisitte nostaa? Vastaatko Mette ensin tällä kertaa? Joo, mielelläni. Kyllä mä nostaisin tämän, kaikki on tärkeitä ja tässä nyt poimittiin vaan nämä 3, mutta niitähän oli enemmänkin, mutta se resilienssin vaikutus ja resilienssin tärkeys, niin se on sellainen, minkä niin kuin Pekka hyvin toitkin esiin, että se ehkä jää sellaiseksi
pikkasen vähemmän huomiota saavaksi, että me keskitytään monessa toiminnassa tämän tietämyksen ja tiedon levittämiseen ja varsinaiseen talousopetukseen. Ja jos miettii talousosaamista, niin määritelmänä se käsittää paitsi tietämyksen, niin asenteet ja käyttäytymiseen. Ne kaikki vaikuttaa siihen hyvinvointiin. Ja te toitte tuossa alussa hyvin tämän esiin, että tämmöistä niin kuin kokonaisarviota hyvinvoinnista tuodaan tässä esille, niin tämä resilienssi on sen tyyppinen, että se liittyy tämmöisiin asenteisiin ja talousosaamisessa tutkitusti on erittäin tärkeä rooli siinä ja juuri ehkä tämmöisissä elämän käännekohtissa tai siirtymävaiheissa, mitä nuoret aikuisetkin käy läpi, niin se itseluottamuksen ja itsetuntemuksen ja muun muassa tämmöisen käyttäytymisen kontrollin, että on tiettyjä tavoitteita ja pystyy niitä kohti muuttamaan käyttäytymistä, omaksumaan uutta tietoa, mutta sitten tarvittaessa muuttamaan niitä suunnitelmia, niin se on äärimmäisen tärkeää. Ja se, että talousosaaminenhan, sen omaksuminen ei tapahdu tyhjössä, vaan se tapahtuu tässä sosiaalisessa kontekstissa, niin elämässä voi tapahtua paitsi omassa elämässä nuorilla, niin myös sitten ympäröivässä yhteiskunnassa voi tapahtua muutoksia, jotka sitten vaatii tätä reflektointikykyä ja joustavuutta. Ja muun muassa koronapandemian vaikutuksista tiedetään tutkitusti, että se juuri nuorilla aikuisilla, heidän taloudelliseen tilanteeseen vaikutti äärimmäisen paljon. Että tämän tyyppiset tekijät sitten vaikuttaa siihen, että kyllä mä nostaisin tämän resilienssin tärkeyden esiin. Hyvä. Miten Sanna? Sannakin nostaisi resilienssin tärkeyden esiin. Osittain varmaan senkin takia, että se oli sellainen asia, joka tuli siellä meidän työpajoissa esiin. Ja musta tuntuu, että se työpajoissakin, kun me käsiteltiin näitä kaikkia muita asioita, niin ei voitu siitä jostain syystä luopua. Et se vaan niin kuin pompahti sieltä monta kertaa esiin ja yhä enemmän ja enemmän. Ja siinä kun porukalla sitä makusteltiin, niin sen tärkeys, ihan niin kuin Mette tuossa äsken kertoikin, niin se vaan korostui siellä. Ja on myöskin ihan samaa mieltä, että siitä ei ehkä riittävästi puhuta. Siitä täytyisi puhua yhä entistä enemmän tässä meidän valtavan nopeasti yllättävistä suunnistakin tulevien haasteiden kohdalla. Ja siihen pitäisi itse asiassa aika paljon panostaa. Mutta sanoisin samaan hyömyyn, että me emme saa resilienssiä, jos sitten meillä ei ole kykyä tietää niitä muita asioita. Tai ottaa selvää asioista, ihan niin kuin Mette sanoi. Ja mä voisin nostaa, jäin tuossa miettimään, Pekka, sinun äskeistä puhettasi siitä ylivelkaantumisesta ja siitä, että pystyykö talousosaamisen vahvistamisella niin saada nuoria nyt sitten hyppäämään pois tuolta ylivelkaantumisen ja maksuhäiriökehästä. Ja mä nostaisin toiseksi asiaksi, että ehkä me niissä työpajoissa ei sit ihan tarpeeksi keskusteltu siitä, että mitkä ne on ne keinot ja miten me saataisiin nuoria pois tästä maksuhäiriö ylivelkaantumisen kehästä. Että sehän on, täällä oli meillä talous- ja velkaneuvojia ja muitakin asiakastyössä olevien kanssa, tai oli heitä kuulolla, niin sehän on täysin mahdollista. Mutta se ehkä vaatii myöskin sitä ennen kaikkea tietoa, toivoa, tavoitteita ja neuvontaa siitä, että miten sinne päästään. Ja osittain sekin on kyse siitä resilienssistä, että meillä on joustavuutta omaksua myöskin toivoa siinä elämän uralätäkkökohdissa niin sanotusti. Kyllä se aika paljon asiat kiertyy sinne resilienssiin, mutta mä näkisin, että
sitä kauttakin olisi hyvä nyt sitten korostaa sitä, että oikeastaan oli se täällä meidän vaikuttavuus level-kohtakartassa missä kohden tahansa, niin on kyky muuttaa sitä suuntaa taloudelle, elämälle, olosuhteille, kaikille. Kiitos. Jep. Just näin. No siinä oli hyviä kysymyksiä, Sanna, tuohon jatkoihin, mikä oli ajatuskin, että seuraava vaihe on toimenpiteiden vaikuttavuuden arviointia. Ja yhtä kaikki mä nostan tästä ehkä tuon yhteyden myös konkreettisesti, mitä sä nostit. Niin täältä löytyy resilienssistä heikentävä vaikutus tuonne huonoihin taloudellisiin riippuvuuksiin muun muassa. Ja sieltä on suora kytky sitten tuonne ylivelkaantumiseen. Niin halusin nostaa tuon myös konkreettisesti kartalta, että toi on nyt semmoinen kohta sitten tuohon kysymykseen liittyen, että mistä löytyy pohjat hyville mittareille ja niiden tulkinnalle. Vielä ennen kuin hypätään tuohon dialogiin, voisi ottaa täsmänä yhden kysymyksen, mikä tuli tuossa esityksen aikana, kun liittyy tuohon resilienssiin. Johannes kysyi, että kenelle resilienssin vahvistaminen nyt sitten kuuluu, jos sen korostunut merkitys on uusi havainto, eikä se ole sen takia kenenkään yhteistyökumppanin päätehtävä. Että tähän ehkä... Otetaan Sanna ja Mette vielä ainakin. Mä luulen, että tähän ei ole yhtä henkilöä, joka siihen, enkä odota, että teilläkään on siihen jotenkin niin kuin ainakaan velvollisuutta vastata, mutta ehkä jos te jaatte muutaman ajatuksen tuohon vielä, niin laitan sitten vasta alennuksen pois. Mitä te ajattelette? Hyvä kysymys Johannekselta. Niin. Ja ehkä vielä semmoinen, että nyt kun tämä kartta rupeaa tuottaa näitä uusia kysymyksiä, niin kukas niistä ottaa koppia? Tässä nyt esimerkkinä tämä resilienssi. Erittäin hyvä kysymys Johannekselta. Ja mä oon sitä mieltä, että mä heitän sen pallon takaisin meidän toimijaverkostolle. Eli vähän niin kuin äsken puhuin, niin myöskin se maksuhäiriömerkintöjen kierteestä pois pääseminen, niin sehän oikeastaan se ei ole kenenkään yksittäisen tahon tehtävä. Se tehtävä kuuluu meille kaikille. Meillä on kenties vähän erilaisia kohderyhmiä, mutta jokaisen kohderyhmän asiakkailla voi olla tämä ylivelkaantuminen haasteena. Ja mun mielestä se, että resilienssi on sen verran mielenkiintoinen asia, kun se on joustavuus, niin mä näen, että se kuuluu meille kaikille. Se kuuluu ehkä eri tavoin, se korostuu eri tavoin eri toimijoiden tehtävissä, mutta se ei, ihan niin kuin Johannes toteaa, että se ei varsinaisesti kuulu kenellekään pelkästään, vaan että se ehkä olisi sellainen asia, joka kuuluu meille kaikille. Miten sitä mieltä Mette on asiasta? Samaa mieltä. Kuuluu kaikille, vastuu siitä on meillä kaikilla ja tosiaan tässä ehkä korostuu se meidän toimijaverkoston laaja-alaisuus, että meillä on eri sektoreilta toimijoita ja se, että miten niin talousosaamiseen kuin tämmöiseen resilienssiinkin tartutaan, niin se riippuu siitä ihan sen toimijan tavoitteista ja toiminnasta, että vaikka finanssisektorilla se voi tarkoittaa sitä, että on semmoista taloudellista joustavuutta, taloudellista puskureita ja semmoisia taloudellisia tavoitteita, taloudellisen turvallisuuden tunnetta, mutta sitten taas vaikka opetussektorilla se voi olla sitä, että luodaan semmoista itseluottamuksen tunnetta nuorille, lapsille ja nuorille, että pystyy hallitsemaan sitä omaa taloutta. Se riippuu ihan toimijasta ja tässä yhtä lailla tarvitaan, tai kaikilla on se vastuu, mutta myös yhteisesti, että yhteistyön kautta. Pikkasen tietenkin varauksellinen olen tämän resilienssisanan suhteen, että sitä käytetään vähän semmoisena muotisanana myös, että sitä viljellään niin, että tarvitaan, mutta että mitä se käytännössä tarkoittaa meille, niin se on hyvä sanottaa, että mitä se talousosaamisen kannalta. Ja se toimii mun mielestä äärimmäisen hyvin, kun mietitään taloudellisia asenteita. Ja ne on juuri sitä niin kuin esimerkiksi itseluottamuksia ja se, että miten me vaikka puhutaan raha-asioista ja talousasioista yhteiskunnassa. Hyvä. Ja jos mä heitän tuohon, mutta itse asiassa mulle nousi yksi ajatus niin vieläkin, että erittäin hyvä kysymys, Johannes. Ja se, mitä me ollaan niin kuin Tomin kanssa opittu muissa elämäntapahtumissa myös, niin tämähän itse asiassa rupeaa
tämä tapa, millä me hahmotetaan näitä elämäntapahtumia ja niitä vaikutuksia, rupeaa ohjaamaan myös sitten sitä, että mihin me kanavoidaan se meidän intressi ja myös ne konkreettiset rahoitukset ja miten. Niin tämä on ehkä semmoinen, mitä mä luulisin, että talousosaamisessakin on mahdollisuus, mitä siellä oli myös niissä oivalluksissa ja muuta. Että sitten kun me ruvetaan tarkastelemaan asioita eri lailla, niin sitten rupeaa myös muuttaa meidän toimintaa. Me vähennetään ehkä päällekkäisyyttä, tehdään yhteistyössä tuolla, valitaan ehkä toisia kohtia, mihin ja miten me vaikutetaan ja rahoitetaan tai ehdotetaan resurssien kohdentamista. Joo, muutama ajatus vielä loppuun, niin sitten mennään yhteiseen keskusteluun. Toimijaverkosto, niin tässä on nyt muutamia ajatuksia, oivalluksia, mitä sitten prosessin lopussa kerättiin. Ja jos mä nyt nostan tuosta, voitte kukin silmäillä, mutta mä ajattelen, että ehkä miten mä itse ajattelen, tai mitä jäi mieleen, niin oli jotenkin se semmoinen, liittyy myös siihen dialogiin heittäytymiseen, että ihmiset hyvin heittäytyi siihen dialogiin, ja kun näin tehtiin, niin mä ainakin koin, että siinä prosessin aikana aidosti sai ikään kuin toiset avuksi oman ajattelun tuohon ja se tuotti niitä oivalluksia siitä, että he tarvitsee tehdä näitä karttoja yhdessä, ja me tarvitaan näitä yhteisiä karttoja. Sitten toinen, että mihin voisi hyödyntää ihan konkreettisesti, että mihin nyt kun tehtiin tämä, niin mihin tämmöistä oikein tarvitsisi seuraavaksi sitten. Niin tästä mä voisin nostaa vaikka nyt ehkäpä sitten viestintä, että ehkä se yhtenä kulmana, että silloin me pystytään muotoilemaan paremmin se, että millä pyritään vaikuttamaan, mikä on tavoite, millä pyritään siihen vaikuttaa, mitkä ne kaikki keskeiset tekijät on, mitkä vaikuttaa meidän tavoitteen onnistumiseen tai ei-onnistumiseen. Ja sitten toinen ihan vähän toisesta kulmasta, niin erilaisten rahoitushakemusten perusteluun ja päätöksentekoon, niin tämmöisiä toimijaverkosto nosti myös. Ja sitten tuossa on tuo ajatus, että tarvitaan lisää numeroita, niin se liittyy siihen vaiheistukseen, niin se olisi sitten luonteva vaihe 3 loppuun ja 4, mutta lukuja noihin askeliin.